Tänä poikkeuksellisena aikana me ihmiset tarvitsemme toisiamme, myös me eri uskontoihin kuuluvat. Hyvyyden suuri voima johdattaa meitä kohti tulevaa, siihen luotamme. Katsomme tulevaisuuteen yhdessä. Toivo ja usko tulevaan on voimavara näinä vaikeina aikoina. Ei ole paluuta entiseen, on uusi normaali, niin kuin sanotaan. Ja se on kristinuskon kannalta, ortodoksen tradition kannalta ja luulen, että hengellisen kasvun kannalta yleensäkin hyvä haaste, oikea suunta. Kulkekaamme sitä kohti yhdessä. Pieni on kaunista. Ja tänä aikana, jolloin meillä on isoja kysymyksiä edessä, kannattaa keskittyä myös pienten asioiden tekemiseen. Pieni asia voi muuttaa paljon tässä suuressa maailmassa. Tsemppiä ja siunausta. Salam, eli rauhaa. Mä tiedän, että tämä korona on koetellut meitä kaikkia, mutta kunhan me pysytään yhdessä, noudatetaan ohjeita eikä lannistuta, niin kyllä me selätetään tämä. Voimia ja jaksamisia meille kaikille.